Ikään kuin ne mun semmoiset miellyttävimmät hetket koulussa, niin varmaan liittyy esimerkiksi lukioon. Että et mä niin kuin jotenkin tajusin, että et voi kyseenalaistaa ja niin avautui joku semmoinen uudenlainen ajattelutapa tai uudenlainen maailma, että et kun koulussa tehtiin jotain. niin Se oli musta niin loisto hetki, että näinkin voi ajatella että tai, tai nä, tämmöistäkin on olemassa.